Moi! No niin, tänään ollaan pikkusen erilaisen videon äärellä, elikkä unboxataan. Oho! Ui vittonia! Tein sittenkin poikkeuksen omaan periaatepäätökseeni. Elikkä kävin Helsingissä. Ja mulla on ollut monta vuotta haaveena se, että mä ostaisin mittan laukun. Vihdoinkin mä teen siitä totta. Joo. Tää itse pussi aiheuttaa sellaisen. Päin piiloo. Maison fondé en... No joo, se siitä. Elikkä tuolla on kuitti. Sitten tässä on tällainen mukava. On eka kerta, kun unboxaan, niin en todellakaan tiedä. Mitäs täällä? Nyt. Ups. Katsotaan. Täällä on jotakin. Mitäs täällä? Hehehe. Nyt tuleekin ongelmia. Täällä on jotain sisällä. Kertooko joku mulle, mitä tää aukaastaa? No niin, tuolla. Pienempi vielä. What? Ihana. Tota mä jään selvittelemään. Mutta itse asiaan. Elikkä täältä pitäisi löytyä laukku. No sellainenkin jotakin. Tadaa! Jännitys tiivistyy. Ja sieltähän löytyy. Just bad. Ja tässä näin. Meillä on. Näkyy mustaa. Jännitys tiivistyy. Mitä luulette, mikä täällä on? Poset metis. Aivan oikein. Eli joo. Mä en ole mikään monogram-ihminen. Elikkä tää oli se tavallaan, mitä mä ajattelin, että mä haluaisin nahkaisen laukun ja mustana. Ja tässähän on tää, mä en tätä nyt hirveästi, no tän verran. Täällä on takana tällainen. Tässä nyt, tää on porovaine. Tää nimittäin käytiin pakkaamassa niin, että mä en nähnyt mitä tapahtui. Joo, siellä ei ole mitään yllätyksiä. Sitten tämä avaaminen. Tässähän on se trikki, että tämä on huonompi avata silloin, kun se on tyhjä. Elikkä näistä kahdesta pitäisi saada tuo auki. Noin, lisä auke siitä, mutta se on vähän hankala, kun se on tyhjä. Sitten täällä on crossbody-hihna. Ja sitten täältä laukusta löytyy itse asiassa kolme eri. Tuossa on yksi osio, tuossa on toinen, tuolla on kolmas. Ja tää on siinä mielessä aivan loistavaa, että sä saat tavaroita tänne organisoitua. Mut sit ne on kuitenkin lukon takana. Aivan loistavaa. Täällä lukee Made in France. Yes. Sitten lukitus onkin asia erikseen. Katsotaan, kuinka mä sen saan. Elikkä se pitäisi saada tuolla tommonen... Se pitäisi saada tohon. Ei tulisi hirveästi naarmuja. Mutta se assistenttikään ei meinannut saada sitä heti. Eli jo ainoa huono puolihan tässä on sitten se, että kultaukset tulee kulumaan. Se on ihan raaka fakta. Ja nyt mä tsekkaan, no tuolla lukee tietenkin Louis Vuitton, totta kai. Samaten tuossa edessä, siinä on vielä muuten toi suojus, mutta tuossa ylhäällä ei ole. Ja täällä on nämä D-ringit on ok. Ja näissähän on silleen takuuta, että jos näille nyt sattuisi tapahtuu jotain, niin sitten vaan ottaa sinne yhteyttä, mutta
Joo. Noi näyttää noi tikkaukset ihan ok. Ei mitään ongelmaa. Pohjanastoja ei oo, mutta monessapa tämän kokoisessa on. Nyt en itse asiassa muista koko, mutta mä laitan sen tuohon kommenttikenttään tai otsikkoon tai jotain. Ja tässä lukee kans tietenkin luonnollisesti, tuolla lukee brändin merkki, tietenkin. Ja tää on nyt mulla säädetty pisimmälle, kun mä oon niin pitkä. Täälläkin on vielä suojukset. Tuossa on vielä jäljellä. Mutta joo, en mä laita sitä siihen, kun mä justiin nyt en ota tätä käyttöön. Kyllä tää tulee mulla olemaan käytös jossain vaiheessa. Mut joo, tämmönen erilainen video tällä kertaa. Ja joo, laitan ehdottomasti jossain vaiheessa kommenttia, että minkälaiseen käyttöön tää on mulla päätynyt. Ja tämähän on epinahkaa, niin kyllä tämä jonkun verran kestää kosteutta ja näin poispäin, mutta joo. Kysyä saa, kommentoida saa, vastailen kyllä ja tosiaan niin. Toivottavasti tykkäsit mun videosta, saa peukuttaa, tilatakin saa, jos otus mun kanavalla näitä laukkuvideoita, ei muuten sitten tuu heti. Ei tule ainakaan 5 vuoteen eikä tai vastaava. Mutta niin, yksi nyt tämmönenkin. Joo. Ja käy katsos mitä muuta mun kanavalla on. Ja me nähdään seuraavassa videossa sitten, kun mä keksin mitä mä laitan sinne. Ja ei muuta kuin Vaasa kiittää ja kuittaa. Moi moi!